Roope Man. Noniin. 4 €. Roope Man. Hei. No niin Roope. En mä. Man. Ei. Kyllä. Ei. Vittu nössö. Ei uskalla. Nyt kasva. Nyt jos ei uskalla. Toinen puoli kiinni. Niin on. Menikö? Meni sinne jo. Juu, ei tullut rahoja. Ilmeisesti hyvää. Ei kai polta. Lisää paperia vai? Ei kai toi polttele. Tai chiliä vastaan. Toinen vielä. Kato tänne. Roope, vedä vielä toinen siitä. Oi saa. Roope Man. Saanko mä paperia? Et. Parhaiten käytetty 3 € ikinä. Niin. Silmät vaan vuoda. Hupia koko ilta. Haluatko viinaa? Sähtä. Tossa. Oota nyt. Ei se nyt noita saa. Kyllä se on aika hyvin meni. No joo. Ai. No puolet tuossa paperilla. Onko, tuliko siihen jotain? Ei. Miks sä itket sä? No vittu toinen silmä vaan valuu siinä. Kaveri itkee. Vittu silmä vaan valuu. Silmä valuu, okei. Ei tää vaan kohta. Joo, vedä vähän lisää. Toinen enää vielä. Vedä vähän lisää. Sitten sä unohdat sen toisen puolen nautun. Juussa maistuu vaan. Vedä lisää. Vedä vähän lisää. Pienet tötsit vielä toiseen nenään. Toinen nenä Roope kanssa. Ihan vähän vaan. Ei, mä menen tällä. Sieltä tuu enempää pois oikeastaan. Ei niin. Ihan vähän vaan Roope. Ei kai polttele. Ihan vähän vaan. Vittu näillä mennä vai? Siinä on sun rahas. Hyvää työpäivää. Koko illan myö vittu niistä ja saa. Osta tyhjä. Oo. Ihan vähän Roope vielä. Ihan vähän Roope. Ihan vähän. Oliko ansaittu raha? Se oli toi aika hyvin käytetty raha. Munkin mielestä. En oikeilla silmillä mitään. Nyt ajaa ojaa, koska surkee mieli. Katsoisiko mennä kysyyn tuolta, onko miten käyttö terveysketään nenää? Luuleeko että noi tietää? Pussi. Soittakaa Laurille. Lueeks tässä, että epäterveellistä? Ai. Sama kuin vetää suuhun.